se kvanttein pyllynsä huolella levittää. Mut ei peppu kipu taittunut, vieläkin kirvettää. Sai peiton alla koko päivä itkua tuhertaa. Muistella kuinka Chelsea kupeltaa. Kiukua purkaakseen lannan B:llä pumppas ylöspäin. Leuhas kuin superluuseri, voikaan barsis olla näin. Shit kostas aina paljon, mut nyt vielä enemmän. Vaan ei yhtä tiennytkään. Opiston perutti muiden. Yhdytys vaan yksin opaan kohtaan sinisten. Voinko kerran liikajumpon voittaa edes pois? Tai edes viherteksi?